Joo, hei vaan kaikille. Tosiaan toimin tällä hetkellä täällä pääkaupunkiseudun asiakaspalveluyksikössä sosiaalityöntekijänä ja suunnittelijana. Ja omasta taustastani sen verran, että ennen kuin siirryin Kelaan, niin toimin kunnan kotouttavassa työssä. Eli mulla on sitä käytännön kokemusta pakolaistaustasten kanssa työskentelystä ja erityisesti siitä kotoutumisen alkuvaiheesta. Mut pyydettiin tuomaan tuulahdus käytännöstä ja mitä Kelassa tehdään nyt ja toki kommentoimaan edellisiä puheenvuoroja tuolla kynäsauhuten. Katoin, että no miten tähän mun valmisteluun nämä istuu ja ne itse asiassa istuu tosi hyvin. Ja ajattelin, että kerron vähän sellaisia konkreettisia esimerkkejä, mitä Kelassa tehdään ja tietenkin ne on erityisesti asiakaspalvelun näkökulmasta ja aika pääkaupunkiseutupainotteista. Kelassa järjestetään säännöllisesti asiakasraateja ja viime vuoden puolella kaksi näistä raadeista oli suunnattu Suomeen muuttaneille. Toinen niistä oli täällä Helsingissä ja mä olin siinä mukana, se oli arabiankielinen ja tulkattu ja sitten ihan tätä tilaisuutta ajatellen kysyin sen päätteeksi, että mitä nämä osallistujat ajattelevat, että mikä on Kelan kotouttava rooli. Ja ensimmäiseksi he totesi jotenkin niin kuin hyvin nopeasti ja selkeästi, että ihmisten pitää päästä töihin, mutta siinä he ei nähnyt Kelalla niinkään suurta roolia. Mutta sitten keskustelu jatkui, niin he toi esiin sen, että ihmiset tarvitsee tietoa ja erityisesti nosti vasta oleskeluluvan saaneet maahanmuuttajat, että tarvitaan tietoa, miten Kela toimii ja miten Suomen lait toimii ja miten suomalainen sosiaaliturva toimii. Mä ajattelen, että tämä on sellainen tosi tärkeä aihe, mitä meidän tulee kehittää, mutta niin kuin tuossa ihan aloituspuheenvuorossa kuultiin, niin paljon sitä tehdäänkin jo Kelassa. Ja tärkeää on tietenkin muistaa, että laki kotoutumisen edistämisestä meitä jo siihen velvoittaa. Meillä pääkaupunkiseudun asiakaspalvelupisteissä, eli Helsinki, Espoo, Vantaa alueella, niin tilastoja katsoen, niin päivittäin hoidetaan jopa 3000 asiakkaan asioita. Ja viime vuoden kaikista kirjatuista yhteydenotoista niin yli puolet koski vieraskielisiä asiakkaita. Tässä tullaan tähän sitten Signen esityksessä tulee haasteeseen, että miten asiakkaita tarkastellaan. Tämä oli nyt niin kuin asiakkaat, joiden äidinkieli on joku muu kuin suomi, ruotsi tai saame. Se ei tietenkään tarkoita, että nämä kaikki asiakkaat olisivat maahanmuuttajia tai että he olisivat asioineet sillä vieraalla kielellä. Mutta ajattelin, että se heijastelee varmaan väestöjakautumaan Suomessa niin kuin muutenkin, mutta myös kuvaa sitä moninaista asiakaskuntaa, mikä erityisesti meillä pääkaupunkiseudulla asioi. Tässä diassa on sitten nostoja Kelan tämänhetkisestä strategiasta ja mun mielestä nämä kaikki sopii äärimmäisen hyvin myös kotoutumiseen. Ajattelin kertoa, että miten Kelassa tällä hetkellä niin kuin arjessa näitä toteutetaan. Esimerkiksi vasta kuntaan muuttaneille, vasta maahanmuuttajille se yleensä tarkoittaa sitä, että asiakas tulee Kelaan ja niin kuin Signe esityksessä myös oli, että siinä alkuvaiheessa esimerkiksi se etuuksien saaminen on suurempaa, niin alkuvaiheessa asiakas otetaan koppi asiakkaasta, varataan hänelle tulkillinen ajanvaraus, jossa käydään niitä etuuksia ja käydään sitä etuuksien sisältöä. Haetaan ne etuudet, mutta myös, että mitä ne on ja mitä se tarkoittaa. Tärkeää on, ja mikä vaatii meidän työntekijöiltä paljon osaamista, niin on juuri se, että se olisi yksilöllistä palvelua ja siinä huomioitaisiin ne juuri sen asiakkaan tarpeet, että se, niin kuin sitten taas Anun puheenvuorossa korostui, että ei voida olettaa, että nyt kun sinä tulet maahanmuuttajana tähän tai vaikka tulisitkin turvapaikkaprosessin myötä oleskeluluvan saaneena tähän, niin se ei silti tarkoita automaattisesti jotain tiettyä palvelupolkua, vaan se on sitä meidän työntekijöiden osaamista, mitä on nähnyt, että heillä sitä on, mutta toki sitä pitää myös vielä kehittää. Verkkopalvelut on sellainen, mihin moni toimija ohjaa asiakkaita ja myös Kelassa verkkopalveluja kehitetään. Se on myös sellainen kohta, missä pitää huomioida yhdenvertaisuus ja kaikille verkkopalvelut ei ole se oikea kanava tietenkään, mutta näen sen myös sellaisena osallisuutta tukevana, mitä myös oli näissä edellisissä puheenvuoroissa nostettiin, että parhaimmillaan esimerkiksi kun menette vaikka Itäkeskuksen palvelupisteeseen, siellä on paljon asiointipäätteitä,
millä työntekijä on sen asiakkaan rinnalla ja auttaa sitä asiakasta itse tekemään sitä hakemusta. Toki se vaatii sitten, että asiakkaalla on jo jonkin verran kielitaitoa, että hän tietää, miten hän sitä tekee, mutta se ei ole kuitenkaan, jos miettii sitten ajanvarausta, missä hakemus otetaan vastaan suullisesti, niin se on aika eri tavalla passiivista. Et mun mielestä se parhaimmillaan myös tukee sitä osallisuutta ja auttaa sitä asiakasta, että sä seuraavan kerran osaat tehdä sen itse, mutta jos et osaa, niin tuu tänne. Ja toki sitten ne tulkkiajanvaraukset on aina mahdollista tehdä uudelleen, jos ei ole yhteistä kieltä. Myös tuosta kielipalveluista jo mainittiin. Ne, niin kuin myös mainittiin se, että valitettavasti nyt on toistaiseksi lakkautettu, mutta esimerkiksi meillä pääkaupunkiseudulla on paljon osaavaa henkilökuntaa, paljon kielitaitoa, niin tällä hetkellä meillä tulkkiajanvarausten lisäksi sitten hoidetaan takaisin soittoina niitä. Jos asiakkaalla on joku asia, niin sitten oman kielen työntekijä soittaa hänelle. Tässä on sitten tällaisia nostoja. Asiakasbraadeista jo kerroin ja kielikokeiluita on nyt esimerkiksi oli ne kielilinjat ja nyt koitetaan toista tapaa. Mutta ehkä isoimpana näistä nostaisin tuon Selkosuomi-sivuston. Se palvelee kaikkia asiakkaita ja tietysti sitten erityisesti, jos se kielitaito on vielä suomen kielen taito on heikompaa. Kelassa toimii myös sisäisesti verkostoja. Täällä on maahanmuuttoasioihin keskittynyt verkosto ja Kelahan on monessa talon ulkopuolellakin olevassa verkostossa mukana, missä varmaan uskoisin, että täälläkin on paljon osallistuja. Info Finland-sivusto on myös sellainen, missä Kela on mukana ja paljon tietoa. Sitten nostin tuohon Alemdian alaosassa on ihan tällaisia käytännön esimerkkejä. Täällä on puhuttu yhteistyön tekemisestä ja on korostettu, että kuntien ja kolmannen sektorin roolia nostetaan. Niin tässä on esimerkkejä siitä, että miten se yhteistyön tekeminen, tai joskus sitä tukee se, että ollaan saman katon alla. International House Helsinki on hyvä esimerkki. Siellä on Kelan lisäksi Helsingin kaupunki, joka sitä organisoi tällä hetkellä. Mun mielestä taisi olla iltapäivällä osallistujakin keskustelussa sieltä ja sitten on Migriä ja verottajaa ja TE-palveluita ja muita. Samoin Kalasataman terveys- ja hyvinvointikeskuksessa on Kelan piste, siellä on myös Helsingin maahanmuuttoyksikkö saman katon alla. Tampereelta Maahanmuuttoinfo mainio ja Skanssista monitori-esimerkkejä, varmasti näitä on monia vielä lisää. Sen lisäksi pop-up-toimintaa Kelalla on aika paljon. Kun kyselin tästä, niin aika paljon kuntien maahanmuuttoyksiköiden kanssa yhteistyötä tehdään. Ja vastaanottokeskusten kanssa on ollut kokeilua. Esimerkiksi pääkaupunkiseudulla pidettiin vastaanottokeskuksissa yhteistyössä tällaisia asumiseen liittyviä infoja, jossa me oltiin mukana. Ja siinä on sitten taas ollut tarkoitus helpottaa sen oleskeluluvan saaneen siirtymistä kuntaan. Näistä yhtenä tosi tärkeänä nostaisin järjestöt. Myös järjestöjen kanssa Kela tekee yhteistyötä. Siitä esimerkkinä nyt meidän yksikössä tehtiin yhteistyötä Jaden kanssa, joka on tällainen maahanmuuttaneiden vanhusten toimintaan keskittyvä järjestö. Ehkä näistä kertoo jotenkin eniten se, että toiminta elää ja se on siitä niin kuin paikallisista tarpeista lähtevää ja jotenkin myös niistä mahdollisuuksista, mitä sillä alueella on. Mutta mä ajattelen, että tärkeintä on sen asiakastyön lisäksi muistaa ennen kaikkea se rakenteellinen työ kotoutumisen edistämiseksi. Toi kyseiseen asiakasraatiin vielä haluan palata ja siinä keskustelu jatkuu kotoutumisesta. Ja tämä on suora lainaus yhden asiakkaan kommentista. Hän totesi, että nykyään virastoissa ja toimistoissa näkee eri taustaisia ihmisiä, että Suomi on alkanut muuttua ja Suomi on alkanut avautua hiljalleen. Musta se oli hirmu hyvä esimerkki ja mä ajattelen, että meidän tärkeä, niin kuin tämäkin on jo täällä todettu, mutta tärkeää omaksua se ajatus, että kaikki kotouttaa. Ajatella toki niitä meidän asiakkaita, mutta myös omia itseämme ja sitä kautta myös niitä organisaatioita, että myös meidän pitää muuttua. Silloin
mun mielestä saavutetaan sitä kaksisuuntaista kotoutumista, mihin laki myös meitä velvoittaa. Mutta tässä oli tällaisia hyvin nopeasti käytännön kokemuksia ja ajattelen, että Kelassa tehdään paljon, mutta paljon on vielä tehtävää. Ja mun mielestä tämä seminaari on yksi hyvä esimerkki siitä, että Kelassa on maahanmuuttajien asiat otettu keskiöön hienolla tavalla. Kiitos.